Eli ensimmäisenä osanvaihto, lisää, vaihto, osanvaihdot. Seuraava sivu. Poistetaan tyhjä tekstikappale, deletellä. Sen jälkeen mennään tiedosto, sivun asetukset, asetteluvälilehti ja ylä- ja alatunnisteet kohdasta erilainen ensimmäinen sivu. Valitaan OK, jonka jälkeen päästään muokkaamaan ylätunnisteita. Valitaan näytä ylä- ja alatunniste. Mennään sinne sivulle, mistä halutaan sivunumeroinnin alkavan, eli se oli tämä osan toinen sivu. Valitaan täältä kohta linkitä edelliseen ja otetaan siitä siis valinta pois. Sen jälkeen voidaan lisätä sinne haluttuun kohtaan, esim. Keskelle, vasemmalle tai oikealle, tämä meidän sivunumero. Ja voidaan sulkea ylä- ja alatunnistepalkki. Ja nyt meillä se sivunumerointi on sitten, että ekalla sivulla ei ole sivunumeroa. Otetaan asettelumerkki kyllä pois, niin nähdään. Ekalla sivulla ei ole sivunumeroa. Se tokasta sivusta alkaa sivunumerointi. Sitten vielä tallennetaan.